Yeah. Or what? Let's go through all the Finnish pop songs in one fucking within Vaino. 1 minute. Mitä sä aamulla lupasit, että sä vedät? Hei, mä oon kaikissa. Lärvit, joo. Yeah, starting from... Lärvit ja... Kaikissa on johon. A minor, F, C and G. We are able to fucking play pretty much everything. I don't know, yeah. No, mulla on mikään viru arvo. Taivaas myötun taivaan puolellamme kaikuu. Kallioilta ääni totuuden. Palan taikaa on aina suojelamme. Hetkemme tallisen veljeneen. Mä oon yössä töissä, en missään pyö töissä. Vaan näissä pienissä häissä. Aamun astun aamulvansi, onneks meil on tanssi. Vähän jäissä pienissä häissä. Sinne ei usko ne. Roska! Hei, mitä kuuluu? Kaikki on okon. Mä voin kuulua. Mä en tiedä, mitä Do we still have something? Okay. What's in your head? Iso mies. Around 12 songs.